Oikein hyvää huomenta kaikille. Me taidetaan olla valmiita aloittamaan ja meidän webinaari Tekoälymurros lakialalla piloteista käytäntöön on tänään valmiina. Meillä on täällä mun lisäkseni myöskin kollegoita Pauliina Alanen ja Tatu Hautala paikalla ja käytännön asioista ehkä ihan alkuun, niin meillä on kysymykset ja vastaukset osio tuolla hyödynnettävänä, eli voitte milloin tahansa, kun tulee mitä tahansa mieleen esiintyjiltä kysyttävää, niin voitte kysyä Q&A-palstan kautta niitä ja loppuun on sitten varattu aikaa tälle keskustelulle. Tänään meillä on ohjelmassa tosiaan paljon mielenkiintoista asiaa siitä, miten me lakialalla hyödynnetään tekoälyä. Kuullaan mielenkiintoisia käyttötapauksia, kokemuksia erilaisista työkaluista siitä, mitä kaikkea tekoäly tällä hetkellä jo tekee tuottavuuden ja työn uudistamisen osalta. Puhutaan myös muutoksen organisoimisesta ja johtamisesta. Ylipäätään siitä, että ketkä sitä tekoälytyötä tekee, miten oppiminen kannattaa järjestää ja ihan siihen muutosjohtamiseen myöskin sitten katseet kääntää. Ja vielä on tietenkin mielenkiintoista kuulla, että me ollaan vasta tämän tekoälymatkan aivan alkutaipaleella, niin miten tästä eteenpäin, kun tulevaisuuteen päin katsotaan, niin mitä me siellä nähdään. Tervetuloa mukaan. Ja meillä on tänään erittäin mielenkiintoisia puhujia täällä paikalla. Otatko Pauliina seuraavan dian? Iiris Kivikari Dietmaret Inreniukselta ja Anna-Leena Kumlin Kalmarilta. Erittäin mielenkiintoiset näkökulmat siihen, miten vähän erityyppisellä lakialan työkentällä sitten pystytään tekoälyä ottamaan käyttöön. Mä olen Eeva Kiiskinen, toimin Brillianilla AA Transformation Lead-roolissa, eli autan erityisesti organisaatioita siinä ihmisten johtamisen ja organisoitumisen haasteissa siellä tekoälymuutoksen matkalla. Ei muuta kuin lähdetään eteenpäin. Ja vielä ennen kuin päästetään meidän puhujat ääneen, niin ihan lyhyesti siitä, että mikä on Brillian ja juuri se, että minkälaisia asioita me meidän asiakkaille tarjotaan. Me ollaan noin 1,5 vuotta vanha tekoälyyhtiö ja ehkä sen sijaan, että puhuttaisiin varsinaisesti pelkästä tekoälystä, niin mielellään me puhutaan digitaalisesta älykkyydestä, miten sitä kasvatetaan, lisätään ja rakennetaan yrityksiin ja organisaatioihin. Ja tätä me tehdään yhdessä meidän asiakkaiden kanssa, jotka meihin luottavat ja tässä muutamia esimerkkejä siitä. Mukana on pörssiyhtiöitä, mutta sitten myöskin ihan pieniä startuppeja ja kaikkea tältä väliltä. Ja ehkä vielä ihan näin lyhyesti, että mitä me sitten tehdään, niin lähdetään ihan sieltä niiden tekoäly use caseien tunnistamisesta. Aika paljon tehdään myös tällaista ihan niin kuin sen tietoisuuden lisäämistä ja erilaisia niin kuin koulutuksia, mutta sitten lähdetään myös kartoittamaan niitä use caseja ja rakentamaan pidemmälle ja myös niin kuin tämmöisiä asiakkuuksia, missä sitten se on jatkuva palvelu ja jatkuvaa pitkäaikaista yhteistyötä ja kehitystyötä. Eli sieltä ihan alkumatkalta sinne niin kuin mukana kulkemiseen saakka. Mutta nyt päästään eteenpäin ja aloitetaan ensin Iiris Kivikari Dietmar Inreniukselta. Olisi oikein mielenkiintoista kuulla ihan vähän siitä, että tosiaan minkälaisista organisaatioista on kyse, missä se teidän tekoälymatkan, miten alkutaipale on otettu niin kuin ensimmäiset askeleet ja ehkä se on myös kiinnostavaa, että miksi juuri sinä olet täällä tänään, eli mikä on se oma suhde tekoälyyn. Iiris, ole hyvä. Kiitos Eeva. Hypätään heti seuraavalle kalvolle. Mä voin sen yhteydessä esitellä tosiaan itteni Iiris Kivikari Dittikseltä, niin kuin me itseämme kutsumme. Ja mä vedän meidän IP, media ja AI-osaamisaluetta. Ja varmasti se viimeinen osio eli AI selittää pitkälti, että miksi mä oon tässä tänään mukana. Eli tällaisten vähän ehkä niin kuin perinteisten
perinteisempien oikeuden alan jakojen, eli immateriaalioikeudet, joka kattaa tekijänoikeudet ja patentit ja tavaramerkit ja mallit ja muiden tyyppisiä tapoja, millä niin kuin innovaatioita suojataan. Ja media, joka kattaa ei sit vaan niin kuin tällaisen perinteisen sanomalehtimedian, vaan myös tietenkin sosiaalisen median sekä erilaiset viestintäkanavat, viestintävälineet, se, että miten saadaan viesti henkilöltä A henkilölle B, mikä tietenkin pitää sisällään esimerkiksi just sähköisten verkkojen käyttöä ja hyvin monipuolista erilaista viestintää. Ja sitten sieltä se tekoäly, joka yhdistää näitä kahta ensimmäistä hyvin monessa eri tilanteessa, mutta sitten tietenkin myös ison kasan muuta. Ja meillä siis tänään ehkä se niin näkökulma just enemmän just siinä, että miten meillä Dittiksellä on tekoälyä otettu käyttöön. Ja siinä ehkä tässä just ensimmäinen kalvo, että miksi tästä on puhuttavaa, niin meidän ajatuksena on se, että me halutaan olla näkemyksellinen edelläkävijä oikeudellisissa toimeksiannoissa. Ja siltä osin se, että jotta me voidaan olla edelläkävijä ja tukea meidän asiakkaiden edelläkävijyyttä, niin meidän tietenkin tekoälyn käyttö on ihan keskeinen osa sitä, että miten homma tehdään. Tässä jos Pauliina vaihdat vielä seuraavan slaidin, niin muutama luku meistä. Me ollaan 127 vuotta vanha, eli me ei olla startuppi, mikä tuo oman haasteensa ja niin kuin omia piirteitään siihen, että miltä tekoälyn käyttöönotto näyttää. Meillä on vanhat rakenteet ja tietysti mielessä ei lähdetä startata niin kuin uudesta, aina kun lähdetään tämän tyyppisiä niin kuin kokonaisuuksia tekemään, vaan siellä on sitä vanhaa niin kuin myös rehellisesti muutosvastarintaa, jos ei niin kuin asenteista, niin ainakin rakenteista, joita täytyy ottaa huomioon, että tässä ei lähdetä tekemään uutta, mikä on tietyssä mielessä, tai niin kuin tyhjästä, mikä on tietyssä mielessä aina helpompaa, vaan nimenomaan muuttaa vanhaa. Ja toisaalta sitten tosiaan niin työskennellään suomalaisten kansainvälisten isojen yritysten parissa ja sitä kautta myös se semmoinen tietyn tyyppinen vaatimustaso sekä niiden asiakkaiden meille antamien toimeksiantojen osalta että asiakkaan meille asettamien vaatimustason osalta on korkea. Meidän organisaatio on semmoinen 130 plus ammattilaista, mikä tarkoittaa sitä, että me ollaan niin kuin sillä rajoilla, että ollaanko vielä ketterä niin kuin monessa mielessä, mutta toisaalta me ollaan sillä tasolla, että vielä pystyy niin kuin tuntemaan jokaisen, mikä on esimerkiksi just tällaisessa muutostilanteen johtamisessa ihan keskeinen piirre siinä, että tarvittaessa niin pystyy jopa antaa kohdennettua tukea niin kuin organisaation sisällä, mutta myös tietää ja tunnistaa ehkä, että missä on niitä henkilöitä, jotka on niin kuin edelläkävijöitä teknologian käyttöönotossa ja missä toisaalta sit saattaa olla sellaista niin kuin, haastetta, osaamattomuutta tai muuta, mikä henkilötasolla esimerkiksi jopa niin kaipaa tukea. Ja meillä tosiaan tekoäly on niin kuin mainitsin, työn lähde, eli tehdään asiakkaiden tekoälytyötä, erilaisia varsinkin käyttötapauksia ja organisoitumista juridisella tasolla, AI-governancea ja muita tämän tyyppisiä kysymyksiä hyvin paljon, mutta sitten tosiaan apuväline meidän työnteolle ja sillä, että me voidaan niin kuin tarjota sitä parasta mahdollista palvelua. Mä nostin tähän vielä vasemmassa alareunassa lukee, että top-tekoälyn hyödyt, niin meillä kartoitetaan kvartaaleittain henkilöstön laajuisella kyselyllä tiettyjä tekoälyn käyttöön liittyviä elementtejä, haasteita, tehokkuutta, kehityskohteita ja missä sitä tukea esimerkiksi tarvitaan, puhutaan niistä kohta lisää. Mutta meillä tekoälyn ne hyödyt, niin se mitä sieltä kiteytyy, niin on niin kuin kolme erityistä niin kuin näkökulmaa. Yksi on varmuus. Se tuo sellaista tiettyä toimintavarmuutta. Tunnetta siitä, että stressi vähenee tavalla tai toisella. Voi olla parempi versio itsestään juristina. Laatu, eli karsii sieltä varsinkin helppoja virheitä, ihan kirjoitusvirheiden tasolta, mutta myös sitten auttaa nostamaan tietyissä tilanteissa sitten tekemistä niin kuin seuraavalle tasolle. Ja tietenkin tehokkuus. Tästähän puhutaan alalla paljon, kuinka vie työpaikat ja näin edespäin. Kyllä se on ihan selvää, että tietyn tyyppisissä työkokonaisuuksissa, johon sukeltaa tässä webinaarin aikana varmasti syvemmälle, niin se tehokkuushyöty on aivan kiistaton.
Sitten vielä seuraavalla kalvolla niin näytän vähän sitä, että miten me ollaan organisoitu. Ja tässä niin kuin ehkä se keskeinen on se, että meidänkin alalla näkyy erilaisia lähestymistapoja siihen, että miten firmat on organisoitu tiimeittäin ja muutoin. Niin meidän keskeinen lähestymistapa on se, että me ollaan jakauduttu 4, mitä me kutsutaan powerhouseiksi. Ja sen ohella niin meillä on oikeuden alaliitännäistä, että mitä sä osaat, minkä tyyppisten asioiden parissa sä teet työtä, mutta hallinnollisesti niin me ollaan jo totuttu siihen, että me ollaan sen sijaan, että toimitaan hyvin tiiviissä siiloissa, niin on hyvin paljon sellaisia rakenteita, jotka menee sen niin kuin oikeuden osaamisen yli. Ja siihen on ollut helppo rakentaa myös sitä tekoälyosaamista ja tekoälyyn liittyviä tukipisteitä, mistä kerran tässä sitten keskustelun lomassa myöhemmin lisää. Sen verran meistä. Oikein paljon kiitoksia, Iiris. Jo nyt herää kovasti mielenkiinto kuulla lisää näistä. Tekoälyn tukipisteet kuulostaa tosi hyvältä. Mutta siirrytään seuraavaksi Kalmariin ja Anna-Leena, ole hyvä. Joo, hyvää huomenta vaan kaikille. Mä oon Anna-Leena Kumlin ja oon lakimiehenä Kalmarilla ja ensiksi täytyy pahoitella, mulla oli tuossa aika paha ääniongelma alkuun, että jos huhuilit Eeva mua, niin ehkä en kuulu, mutta nyt tuntuu toimivan. Ja ajattelin, että alkuun kerron ihan pikkasen lyhyesti Kalmarista, jotta saatte pikkasen kuvaa siitä, mikä se meidän toimintaympäristö on, joka on sitten myös niin kuin jossain määrin määrittänyt tätä meidän tekoälykokeilua. Ja jos Eeva siirryt seuraavalle slaidille, ja voidaan itse asiassa hypätä tästäkin vielä seuraavaan, eli me valmistetaan laitteita ja tarjotaan palveluita, joita käytetään terminaaleissa, logistiikkatarkoituksiin, konttien siirtämiseen, ollakseni vähän tarkempi, niin ympäri maailmaa, ja meillä on tuoteportfolio on aika laaja siinä mielessä, että meidän ehkä niin kuin kalleimmat tuotteet, mitä me myydään, noin straddle carriers, jotka on tuolla vasemmassa yläkulmassa, niin ne maksaa yli 1 000 000 euroa kipale, ja niitä saatetaan myydä kymmeniä yhdessä transaktiossa. Ja sitten taas meidän toisessa päässä saattaa olla huomattavasti edullisempaa tuotetta ja hyvin pieniäkin palveluita, eli transaktioita, mitä me tehdään, niin niitä on myyntipuolella, jos puhutaan pelkästään tässä vaiheessa myyntipuolesta, niin niitä on paljon ja ne on hyvin monimuotoisia. Ja se on ehkä sellainen niin kuin triggeri, mikä on ollut tässä meillä niin kuin, punaisena lankana, kun on lähdetty tekoälykokeiluja tekemään, on, että miten me niin kuin pystytään tämmöistä hyvin laajaa ja monitahoista sopimuskenttää niin kuin tehokkaasti hallitsemaan niin kuin riskimielessä. Ja jos menet vielä sitten seuraavaan slaidiin, niin katsotaan vähän tätä meidän organisaation tämmöistä maailmanlaajuista footprinttiä, eli me valmistetaan laitteita. Pääkonttori meillä on Helsingissä, mutta me valmistetaan laitteita Puolassa, USAssa, Kiinassa ja Malesiassa, mutta meidän sitten myyntiverkkojen kattavuus on huomattavasti vielä laajempi, eli jos mennään seuraavaan slaidiin, niin katsotaan vähän, missä kaikkialla me sitten toimitaan. Eli meillä on 1500 ihan huoltotekniikkoa ympäri maailmaa ja 120 maassa myydään näitä meidän tuotteita. Ja vielä seuraavaan, jos mennään, niin tässä näkyy nyt sitten, missä kaikkialla meillä on asiakaskuntaa tällä hetkellä. Ja jos myyntisopimuksesta puhutaan, mikä tässä on nyt ollut se niin kuin tärkein sovellusala, niin me joudutaan aika paljon toimimaan myös asiakkaiden sopimusmalleilla. Eli me pyritään tietysti tarjoamaan omia sopimuksia, mutta hyvin usein myös asiakkaiden. Ja kun katsotte tätä punaisten pilkkujen määrää, niin siellä on aika monitahoista asiakaskuntaa ja niitä sopimuksia on hyvin monenlaisia ja jotenkin meidän pitäisi pystyä niin kuin koordinoidusti hallitsemaan tämmöistä kenttää ja tietysti on ihan mahdotonta ajatella,
että meillä olisi niin kuin lakimies joka ikisessä transaktiossa, jotka mahdollisesti arvoltaankin vaihtelee, sanotaan 5 000 100 miljoonaan euroon, niin että siellä on aina sitten lakimies mukana niitä tarkastamassa, niin se on niin kuin mahdoton. Niin meillä aika paljon sitten näitä pienempiä transaktioita lukee myös meidän myyntimiehet, ja se on ollut yksi sovellusala, mihin me ollaan haettu sitten myös tekoälyä avuksi, että me voidaan varmistaa se, että heillä on hyvät työkalut käytössään, kun he tekevät tätä sopimustarkastustyötä niin kuin omalta osaltaan. Jos mennään sitten seuraavaan kuvaan, niin tässä on tämä meidän Legal and Compliance-organisaatio, niin tästä näkyy nyt vähän se, että minkälaisella porukalla me yritetään tätä valtavaa sopimuskenttää hallita, ja tietysti niin kuin myyntisopimusten lisäksi niin lakiosasto tekee aika paljon muitakin sopimuksia ja muutakin kuin pelkästään sopimustyötä, ja sen vuoksi niin meillä on ollut ehkä liian painottunut fokus juuri näiden myyntisopimusten tarkastamisessa, mistä yritetään nyt tässä tekoälyhankkeessa sitten jollain tavalla päästä eroon, että aikaa vapautuisi ja resursseja muuhunkin. Ja mä olen itse ollut tässä aktiivisena, mutta täällä näkyy myös mun kollega Aapo Asp, joka on meillä niin kuin ehkä se kaikista teknisesti parhaiten valveutunut ja ymmärtää huomattavasti paremmin teknologiaa, mutta sitten meillä on ollut niin kuin kaikki mukana omalta osaltaan tässä hankkeessa, koska teknologian lisäksi niin meidän kokemuksen mukaan niin kuin se substanssiosaaminen on ihan valtavan tärkeää myöskin oikeiden työkalujen niin kuin kehittämisessä. Ja sitten viimeksi vielä hyvin lyhyesti vähän omasta taustastani, jos vaihdat vielä viimeiseen. Joo. Eli mä oon ollut nyt sitten tosiaan Kalmarilla 3 vuotta töissä, ja yksi syy, miksi Kalmariin aikanaan siirryin, oli se, että jo haastatteluvaiheessa tuli ilmi, että Kalmarin lakiosasto on kiinnostunut lähteä kehittämään tekoälytyökaluja, ja se oli mun mielestä erittäin kiinnostavaa, ja freshia vielä siinä vaiheessa oli kuitenkin aika vähän kokemuksia niin kuin nimenomaan in-house-työssä tekoälyn käytöstä, ja mulla on itsellä pitkä in-house-tausta, että olen ollut eri toimialoilla ja eri yhtiöissä in-housena, niin ihan lyhyesti sellainen tausta. Tämä oli tämä mun johdanto, Eva. Kiitoksia Anna-Leena. Tuli jo aika sellaisia tosiaan mielenkiintoisia makupaloja siihen, että mitkä ne teidän niin kuin isot kysymykset tekoälyn kanssa on olleet, ja myöskin tämä, että teidän niin kuin lakitoimiala on sama, mutta ne työkentät on hyvin erilaisia. Seuraavaksi olisi mielenkiintoista kuulla, että mikä on ollut tämän tekoälymatkan alkuaskeleet, eli juuri se, että miten on päästy liikkeelle. Reitti minkään teknologian kanssa ei yleensä tai useimmiten ole ihan täysin mutkaton, ja sen takia tarvitaankin jonkun verran ymmärrystä siitä, että miten ihan me ihmiset, jotka sitten ne muutokset lopulta toteutetaan, niin miten me siinä muutostilanteessa itse asiassa toimitaan. Mä johdattelen vähän meidän jokaiseen 3 teemaan meitä aivan lyhyesti, ja tähän ensimmäiseen liittyen nyt sitten tämmöinen prosessi, jota aika universaalistikin, kun muutosjohtamisesta, muutoksen omaksumisesta puhutaan, niin tässä seuraavaksi. Eli tiedetään ihan meidän niin kuin, meistä ihmisistä inhimillisenä toimijoina, että me tarvitaan aina ensin tietoa, ja vasta oikeastaan sen jälkeen, kun me ymmärretään tai saadaan tieto siitä, että mistä on kyse, mitä meidän ylipäätään pitäisi tietää ja minkä takia tässä ollaan mukana, niin tämmöinen tietoisuuden kasvattaminen tarvitaan ihan alkuun. Ja voi ehkä sanoa, että tekoälyn kohdalla meillä on niin kuin tässäkin kentässä vielä tosi paljon tekemistä ihan niin kuin organisaatioiden ja kansakunnan tasolla tai ylipäätään, että uutta tietoa tulee niin paljon, että myös tämä kenttä niin kuin vaatii semmoista jatkuvaa monitorointia. Mutta jotta me ollaan valmiita lähteä siihen muutokseen, niin meidän pitää myös ymmärtää, että miten tämä asia liittyy minuun ja miten tämä esimerkiksi mun omaa työtä hyödyttää tai mikä se mun rooli tässä tai meidän tiimin rooli tässä tekemisessä on. Ja oikeastaan vasta sitten, kun tulee tämmöinen niin kuin fiilis siitä, että okei, nyt mä tiedän,
millä tavalla tämä koskettaa mua ja meitä, niin silloin vasta oikeastaan se innostus tai toisaalta ehkä epäröintikin voi herätä. Eli ymmärryksen jälkeen tulee tunnereaktio. Ja tämä on se, mikä me tarvitaan siihen, että muutokset lähtee liikkeelle. Et jos vaan sanotaan, että saa suorittaa, niin se jää hyvin ulkokohtaiseksi. Seuraavassa vaiheessa me usein opetellaan, osallistutaan koulutuksiin, opitaan uusia taitoja ja otetaan niitä työkaluja käyttöön. Ja tämä on tietysti se, mistä me nyt tänään erityisesti ollaan kiinnostuneita. Ja muutos rupeaa näkymään ihan konkreettisesti vasta tosiaan silloin, kun me niin kuin tehdään niin kuin uusilla työkaluilla töitä tai saadaan niitä oivalluksia, että hei, nyt mulla aikaa säästy tai nyt mä opin uutta. Ja vielä muutoksen erityisen tärkeä osa on myöskin se, että sitten kun se maaliviiva on jo vähän ylitetty, niin ne uudet rutiinit, niistä ihan aidosti tulee arkea ja niissä myös pysytään, että ei niin kuin luisuta sinne vanhaan tapaan toimia, vaikka se tuntuisi helpolta ja houkuttelevalta. Mutta tämä on niin kuin tämmöinen minkä tahansa muutoksen, niin kuin meidän inhimillisenä toimijoina tiedetään, että näin me ihmiset tätä muutosta niin kuin hahmotellaan ja siinä mukana kuljetaan. Mutta nyt olisi mielenkiintoista kuulla, että miten te olette lähteneet liikkeelle ja jos sä Iiris vaikka aloitat teidän Dittiksen kokemuksista, että mitkä on ollut niitä ensimmäisiä askelia ja ehkä jos on jotain käyttötapauksia tosiaan tässä kohtaa jakaa, niin me kuultaisiin niistä mielellään. Joo. No meidän siis homma lähti siitä, että meillä on ollut jo, en mä tiedä, varmaan yli 5 vuotta, lähemmäs 10, niin tämmöinen sekä hallinnon, juristien että meidän IT:n edustajista koostuva ryhmä, jonka tarkoituksena on nimenomaan tunnistaa meidän teknologiaan liittyviä tarpeita organisaationa ja sitten lähteä niin kuin löytää sellaista teknologiaa, joka pystyisi näitä tarpeita täyttämään. Eli tämä on ollut sinänsä sellainen rakenne, joka meillä on ollut. Se on ollut käytännössä sellainen niin kuin sparrailuryhmä, joka on heittänyt sitten muun muassa syötteitä meidän IT:lle, joka on sitten alkanut etsimään niitä teknologioita, joita me ollaan tunnistettu, että me tarvitaan. Eli tämmöinen tarvelähtöinen lähestymistapa kokonaisuuteen. Ja sitten toisaalta ne on ollut myös sitoutuneet ihmisiä, että sit jos sitä teknologiaa löytyy näiden tarpeiden niin kuin täyttämiseksi, niin nämä on ollut sellainen ryhmä, joka on sit myös pilotoinut, ollut niin kuin ensimmäisiä pilottihenkilöitä, jolloin ei tarvitse käyttää aikaa siihen, että yrittää niin kuin jokaiseen tilanteeseen sit löytää niitä ihmisiä tai kasata, vaan on ollut tämmöinen niin kuin säännöllinen ryhmä, joka sitten myös kirjaa niitä ajatuksia, että jos koko firma tietää, että ketkä siinä on, niin pystyy myös antaa niitä syötteitä. Ja ovat edustaneet sitten just ajatuksena, että läpi meidän organisaation niin mahdollisimman monimuotoisesti sitä, että ketä me ollaan, minkälaisia työtehtäviä meillä on. Ja siinä mielessä me ollaan sitten valjastettu tätä olemassa ollutta ryhmää myös erityisesti sit teknologian, tekoälyn käyttöönottoon ja etsimiseen. Ja alkuvaiheessa niin heidän niin kuin tehtävänä oli sitten aika pitkälti kartoittaa hyvin paljon massaa siitä, että mitä kaikkea on tarjolla, ennen kuin me sitouduttiin yhteen tai useampaan kerran kohta mihin tekoälyjärjestelmään sitten niin pidemmäksi ajaksi tai laajemmin. Ja siinä osana sitä niin kuin alkukartoitusta, niin lukuja, joita olen itse saanut, niin puhuttiin sellaista 15–20 tekoälyjärjestelmästä, johon sitten tehtiin muuta kuin joku satunnainen, semmoinen johon niin sanotusti niin kuin syvennyttiin. Ja näistä ollaan vajaa 10 eri tasoilla pilotoitu niin kuin laajemmalti, ei vain siis sillä, että on esitelty tai käytetty pari päivää, vaan vähän laajemmin sitä, että miten se toimii. Ja näistä piloteista sitten vähän alle 5 niin on sitten laajentunut sellaisiksi laajoiksi piloteiksi, joista nyt sitten 3 tekoälyjärjestelmää meillä on hyvin laajasti omassa organisaatiossa tällä hetkellä käytössä. Siinä mielessä niin kuin ajatuksena meillä oli se, että me löydetään aluksi semmoinen varsinkin yksi järjestelmä, joka me voidaan ottaa läpi meidän organisaation käyttöön. Ja tässä se keskeinen ajatus oli se, että jotta näitä käyttötapauksia tulee, jotta ymmärretään, että mikä on meille hyödyllistä ja mikä ei ole, niin se on hyvä, että se peilauspinta on sama kaikilla.
Ja toisaalta puhutaan kohta sitten tuosta kouluttautumisesta ja organisoitumisesta ja muusta, niin todettiin meillä, että se on myös keskeistä se, että kaikille voidaan opettaa samaa asiaa, antaa yhtä laajamittainen, hyvin niin kuin intensiivinen tuki siihen käyttöönottoon. Ja sitten toisaalta, että se ideoiden jakaminen organisaatiossa on mahdollisimman helppoa, kun ei tarvitse pohtia, että onko vai eikö jollain sitä mahdollisuutta, vaihteleeko ne eri järjestelmien välillä. Ja meillä sitten loppujen lopuksi niin kuin ensimmäinen tekoälyjärjestelmä, joka otettiin niin kuin koko firman laajuisesti, eli ihan jokaista harjoittelijaa, juristia, assistenttia, hallintotyöntekijää myöten, niin oli Legora. Eli meillä lähdettiin siitä, että hankittiin, niin kuin jokaiselle annettiin oikeus hankkia tai ottaa itselleen käyttöön Legora. Eli siinä mielessä varmistettiin, että käyttö tai lisenssejä on jokaiselle heidän halutessaan. Käyttöönotto on koko ajan ollut vapaaehtoista, tietenkin äärimmäisen kannustettua, mutta vapaaehtoista, eli ketään ei ole niin kuin pakotettu siihen tai karhuttu, jos ei olisi ottanut käyttöön, mutta meillä jokainen työntekijä on ottanut Legoran käyttöön ja käyttää nyt unohdan luvun, mutta heitän hatusta, että noin 70% käyttää viikoittain. Meillä tästä on ihan tutkimustietoa, mutta nyt unohtuu faktat, eikä sitä nyt tästä paperilta heti bongaa. Ja se on ollut meillä ihan keskeistä. Ja sitten vielä sanon sen verran, ennen kuin annan puheenvuoron, niin sitten näitä käyttötapauksia, niin ollaan huomattu, että ne vaihtelee tosi paljon tehtävittäin. Mutta sitten eri tavoilla ollaan sit pyritty tukemaan sitä, että aloitetaan helpoista. Helpot tyypillisesti tarkoittaa vaikka käännöstyötä tai spellcheckia ja sitten edetty pikkuhiljaa kohti vaikeammaksi, koska tässä se keskeinen on, että tämä ei ole niin sanotusti niin kuin teknologian käyttöönotto, että tässä se haaste, vaan se ihmisten niin kuin toimintatapojen muuttaminen, se rutiinien uudelleen järjestäminen ja se ei tapahdu niin kuin käskystä tai yhdessä viikossa, vaan se on vielä kuukausia. Kiitoksia Iiris. Tosi mielenkiintoisia tämmöisiä lähtöjä ja esimerkkejä, joita jaoit. Ja ehkä tuosta ihan viimeisenä, että mistä aloitetaan helposta, niin myös se semmoisen niin kuin inhimillisen virheen minimointi. Se on aika hyvä semmoinen ensimmäinen alhaalla roikkuva hedelmä, mitä sitten voidaan lähteä niin kuin taklaamaan. Ja mennään seuraavaksi Kalmarin esimerkkeihin ja Anna-Leena, kun tuossa näytit, että kuinka paljon niitä sopimuksia tehdään, niin voi olla, että se inhimillinen virhe on myöskin yksi asia, mitä te olette lähtenyt taklaamaan, mutta ole hyvä, kerro vaan teidän kokemuksista ja niistä liikkeelle lähdöistä seuraavaksi. Joo, kyllä olit ihan oikealla jäljellä, Eeva, ja meidän tarina ehkä on vähän erilainen kuin Iiriksen, eli liikkeelle lähtö ei ollut ehkä ihan niin hyvin strukturoitu ja mietitty ja testattu, vaan lähdettiin hakemaan tekoälytyökalua siinä vaiheessa aika laajalla scopeilla, eli kun ensimmäistä tekoälytyökalua hankittiin, niin tavoitteena oli ehkä semmoinen niin kuin mahdollisimman kattava työkalu, joka pystyisi sitten auttamaan hyvin monentyyppisissä asioissa ja sopimusreviewstä puhuttiin siinäkin vaiheessa. Ja tosiaan halu oli jo olemassa siinä vaiheessa, kun itse tulin mukaan, niin kuin kerroin, niin se tavallaan strategia, että tekoälyn kanssa lähdetään liikkeelle, niin oli jo olemassa ja ruvettiin sitten testailemaan. Ja meillä kävi siinä mielessä mielenkiintoinen ajoitus siinä, että hyvin pian sen työkalun hankkimisen jälkeen tuli julkisuuteen, että Kalmar aiotaan spinnata Cargotec-konsernista omaksi pörssiyhtiökseen, ja tietysti tässä yhteydessä käynnistyi sitten laaja tämmöinen due diligence-tarkastus, missä sitten tämä meidän juuri hankkima työkalu oli varsin hyväksi avuksi sopimusten analysoinnissa, mutta sen jälkeen sitten, kun mietittiin näitä käytännön sovelluksia, mikä meidän niin kuin normaalia työtä, päivittäistä työtä auttaa, niin huomattiin aika pian, että työkalu oli jäänyt aika vähälle käytölle ja se oli ehkä liian monimutkainen sitten lakimiesten niin kuin opetella käyttämään koko laajuudessaan ja se jäi vähän niin kuin sivuraiteille
Ja noin vuoden käytön jälkeen sitten mietittiinkin, että luovutaanko sen käytöstä ja tehdäänkö jotain muuta, katsotaanko jotain muita työkaluja. Ja siitä luovuttiin ja ruvettiin selvittämään muita työkaluja. Ja meillä on yksi sellainen haaste on tässä ollut sitten näiden tekoälytyökalujen arvioinnissa myös se, että meidän yhtiössä on käytössä tämä Google Platform ja monikaan näistä saatavilla olevista työkalusta ei ole yhteensopiva sitten Google-maailman kanssa, vaan enemmänkin Microsoftin kanssa. Ja meillä on ollut sitten sen jälkeen niin kuin vähän pienemmällä liekillä tämä uuden työkalun etsiminen, mutta sitten ehkä tuossa vuosi sitten niin ruvettiin testaamaan ihan sitä, mitä meillä on jo olemassa tässä Google-platformissa. Eli lähdettiin hyvin pienestä liikkeelle, että uudistettiin strategiaa niin, että kokeillaankin lähteä niin kuin tästä käytännön tarpeesta ja testata, saataisiko me jotain toimivaa juuri siihen meidän niin kuin akuuteimpaan käyttötarkoitukseen, eikä lähdetäkään niin kuin, hankkimaan välttämättä vielä tässä vaiheessa niin kuin kovin laajaa järjestelmää. Ja sillä polulla itse asiassa ollaan nyt ja ollaan edistetty aika kivasti siinä. Eli käytetään ihan Google Platformin omia työkaluja, Geminia ja Notebook LM ja ruvetaan tuomaan sitä omaa osaamista siihen sen työkalun ikään kuin kouluttamiseen ja niiden agenttien luomiseen. Ja se on ollut, se on vähän tämmöistä yrityksen ja erehdyksen kautta kehittynyttä, mutta meillä alkaa olla niin kuin nyt aika hyvä näkemys siitä, mitä ja mitä sillä työkalulla voi tehdä ja miten sitä kannattaa käyttää, jotta saadaan hyviä tuloksia. Ja se suuri haaste meillä on ollut nimenomaan se laatu tai sen tekoälyn tuottaman analyysin luotettavuus. Ja siihen ollaan nyt paljon käytetty sitten aikaa ja energiaa, että eri käyttötarkoituksissa niin osataan käyttää sitä työkalua niin kuin vähän eri tavalla. Ja sitten meillä on ehkä vielä sitten poiketen tuosta Iiriksen esimerkistä, niin se, mitä jo tuossa lyhyesti mainitsinkin, että meillä on toiveena saada lakimiesten toimesta tehtyä työkalu, jota pystyy käyttämään muut kuin lakimiehet. Eli parantaisi laatua ja helpottaisi työtä siellä kentällä niiden esimerkiksi myyntimiesten toimesta, jotka näitä pienempiä sopimuksia käyvät läpi ja jotta löytävät sieltä ne riskit, mitkä sitten aidosti vaatii lakimiehen huomiota. Ja siinä on sitten tietysti ollut aivan loistavaa tässä meidän globaalissa ympäristössä se, että tekoäly pystyy lukemaan sopimuksia kielellä millä tahansa. Tämmöisiä kokemuksia tähän mennessä on sitten meidän puolella saatu aikaa. Kiitoksia Anna-Leena näiden jakamisesta. Ja tämä akuuteen käyttötapaus oli itse asiassa semmoinen hyvä nimitys, joka kyllä kolahti. Että helposti ajatellaan, että tekoälyn pitäisi nyt disruptoida ja mullistaa meidän koko business, mutta se, että tämä lähti sieltä niin kuin tavallaan pienimmän mahdollisen avun kautta ja nyt te pystytte sitä sitten jo laajentamaan. Kuulostaa tosi hienolta, että esimerkiksi juurikin myyntirooleissa olevat henkilöt sitten taas voisi ikään kuin ennen kuin he kilauttaa teille ja kysyy teiltä apua ja teidän työaikaa kuluu siihen, niin tekoälyn avulla näitä sopimuksia sitten jo katsoa kohdilleen. Ja sen verran ehkä tosiaan tuossa vielä lisäisin ja painottaisin, että siinä käytössä niin kun se on todella tärkeää, että se työkalu on nimenomaan lakimiesten tekemä, koska meillähän on ollut aika paljon semmoista niin kuin omaa tekoälyn käyttöä, että ihmiset on ottanut käyttöön jonkun työkalun ja itsekseen tehnyt niitä. Ja silloin, kun se ei ole niin kuin substanssiosaajan ohjaamaan se käyttö, niin se luotettavuus on huomattavasti heikompi tulosten laadussa. Joo, se me ollaan opittu tässä matkan varrella. Joo, ja tämä on itse asiassa, kiitos kun nostit tämän esille. Me ollaan myös, kun lakialan ihmisten kanssa tässä ollaan keskusteltu, niin ollaan myös kuultu paljon sitä, että saattaa olla niin, että tosiaan ensin asiakas on vähän tekoälyn kanssa sparraillut tai tehnyt sopimuspohjia tai muuta, ja sitten
aikaa kuluukin sen asiantuntijan kanssa sen muutaman tunnin sijaan useampi tunti sen takia, että ne tekoälyn niin kuin liian ympäripyöreät ohjeet tai joskus ehkä jopa virheellisetkin tiedot, niin ne sitten täytyy kuitenkin oikaista semmoisen henkilön, joka sen niin kuin itse sisällön tuntee. Juuri näin. Hyvä. Kiitoksia näistä niin kuin kokemuksista alkumatkalta ja siitä, että miten olette lähteneet liikkeelle. Siirrytään teemoissa seuraavaan ja onkin ihan semmoinen hyvä muistutus, että innostus vie usein pitkälle ja juuri näitä tämmöisiä aikaisia omaksuja ja vähän niin kuin muutosagentteja tarvitaan siellä organisaatiossa. Mutta sitten kun lähdetään sille pidemmälle matkalle, niin se onnistunut tekoälymuutos vaatii myös ihan johtamista ja sellaista arjen ohjaustyötä. Ja siihen liittyen olisikin nyt seuraavaksi sitten kiinnostavaa kuulla, että miten tämän osa-alueen te olette organisoineet. Siihen tuossa vähän jo viittasittekin, erityisesti se, että miten oppimisesta huolehditaan ja sitten tämä työ muutenkin. Jälleen ennen kuin avaan puheenvuoron, niin vielä ihan tämmöinen pieni johdatus tähän aiheeseen seuraavaksi. Eli tosiaan voidaan ajatella, että tekoälymuutos sieltä niin kuin erityisesti sen hankkeen tekemisen työn edistäjien ja esihenkilöiden johdon näkökulmasta on erilaista sen takia, että meidän täytyy ensin saada se oma kokemus tähän aiheeseen. Että jotakin asiakastietojärjestelmää voidaan rakentaa ja implementoida ja siellä IT hoitaa oman osuutensa ja sitten business omansa, mutta tekoälymuutoksessa me ollaan aina ensin hyvin henkilökohtaisella tasolla ja käytännöllisellä tasolla opettelemassa niitä työkaluja. Ja siinä kohtaa se ensimmäinen askel ja hyöty on usein se, että me huomataan, että hei, nyt tämä käännöstyö onnistuikin hyvin tai että täältä löytyi semmoisia virheitä, mitä silmä ei olisi huomannut. Se oma työteho kasvaa ja voi olla, että laatu myös sitten siinä aika nopeasti paranee. Ja puhutaan tästä oman arjen organisoimista, mutta toisaalta, jotta tähän tietoisuusvaiheeseen, siihen ensimmäiseen askeleen päästään, niin ylimmän johdon niin kuin läsnäolo ja esimerkki täytyy olla myöskin siellä niin kuin organisaatiossa paikallaan. No sitten mennään siihen tiimien tason yhteisiin työtapoihin, tekemiseen, siihen, että me uskalletaan jakaa onnistumisia ja epäonnistumisia myöskin avoimesti. Opitaan yhdessä ja taataan tavallaan niin kuin myös sen niin kuin muutoksen johtamisen kannalta se, että meillä aina ihmiset aloittaa vähän niin kuin eri aikaan sen oppimisen. Kaikkien pitää niin kuin uskaltaa psykologisesti turvallisessa ympäristössä kysyä, että hei, mä en taju, mistä tässä on kyse, ja nostaa kättä siinä kohtaa, että kuka mua voisi vähän auttaa ja neuvoa. Ja sitten tämä on tärkeää, että me ymmärretään, että mitä multa odotetaan, mikä mun rooli on ja mitä tältä meidän koko tiimiltä tässä kohtaa odotetaan. Ja erityisesti ne tiimien vetäjät ja esihenkilöt on tässä tämän muutosjohtamisen niin kuin kohdalla tai tässä vaiheessa erityisen isossa roolissa. Mutta sitten myöskin se, että me ei voida koskaan ajatella, että tämä on vain pilotteja toisensa perään, vaan että kokonaisuudessaan tekoälymuutos on matka, jolla me kaikki ollaan vasta hyvin alussa. Ja sen takia tämmöinen yhteinen suunta organisaatiolla on myös hyvä olla. Tiedetään, että mihin suuntaan me ollaan menossa. Kristallipallo ei ole kenelläkään ja se, että miltä se tulevaisuus tarkkaraisesti näyttää, niin siitä me voidaan vaan esittää semmoisia niin kuin tässä kohtaa hyvin perusteltuja arvioita. Mutta semmoinen tekoälyvisio on hyvä joka organisaatiolla olla, että mihin me tätä niin kuin ylipäätään tätä tekoälyä halutaan hyödyntää. Ja sitten tämmöinen omistajuus myös siitä, että ketkä kaikki tästä asiasta vastaa. Ja semmoinen niin kuin hyvin kommunikoitu visio ja johdettu suunta, niin se on oikeastaan tae sille, että me ei jäädä vain niin kuin hapuileen pimeeseen, vaan että myös sitten ne pilotit ja se kokeilu kytkeytyy aina johonkin ja suunta on selvä, mihin suuntaan ollaan menossa, vaikka maali ei ole kauhean tarkkarajainen vielä tekoälymuutoksen kanssa. Mutta nyt olisi mielenkiintoista kuulla teiltä siitä, että miten tätä oppimista, ylipäätään roolijakoa ja sitten myöskin muutosta, niin miten sitä on organisoitu teidän taloissa. Voitaisiin ehkä vaihtelun vuoksi Anna-Leena aloittaa nyt Kalmarista tämän teeman kohdalla. Joo, mä luulen, että tässä kohtaa niin meidän organisaatio jälleen kerran vähän eroaa tuosta Iriksen edustamasta. Eli meillä on tietysti, jos mietitään niin Kalmaria kokonaisuudessaan, niin meillähän on useita liiketoiminta-alueita ja meillä on konsernihallintoa ja näin poispäin. Ja kun tämä tekoäly
on asia, joka kiinnostaa kaikkia kaikkialla. Ja meidän toiminnan painopiste ei ole tämä juridinen palvelu, vaan meidän toiminnan painopiste on laitteiden suunnittelu ja valmistus ja myynti. Niin me ollaan niin kuin tavallaan osa tämmöistä isompaa kokonaisuutta ja jossain määrin vähän tämmöinen niin kuin marginaaliorganisaatio siinä mielessä, että me ollaan pieni toimija ja tehdään aika erilaista työtä sitten kuin monet muut, niin me ollaan vähän niin kuin oman niin kuin kohtalomme päällä siinä mielessä, että meidän pitää niin kuin tavallaan aktiivisesti tietysti tuoda esiin niin kuin siinä isommassa ympäristössä sitä, mitä meidän lakimiesten tarpeet on. Ja ne ei välttämättä ole niin kuin aina ihan samat kuin muun organisaation tarpeet. Eli tavallaan meidän pitää sitten näiden meidän omien kokeilujen ja työkalujen kehittämisen osalta niin olla myös niin kuin yhteistyössä sitten tämän laajemman IT- ja tekoälyorganisaation kanssa ja sitä kautta niin kuin organisoida se johtaminen niin kuin useammalla tasolla. Ja sitten tässä on toinen taso on vielä sitten tämä niin kuin läheisyys siihen niin kuin business-organisaatioon ja se meidän niin kuin keskeinen yhteistyö heidän kanssaan ja miten tämä meidän tekemä työ hyödyttää heitä tai miten se yhteen sopii heidän kanssaan. Että jos esimerkiksi puhutaan tämmöisistä niin kuin tarjouskysely-aineistojen läpikäynnistä, mikä on semmoista ihan day-to-day-työtä meille, niin se on myös day-to-day-työtä meidän myyntiorganisaatiolle. Ja se meidän rooli on siinä niin kuin osa isompaa kokonaisuutta siinäkin tilanteessa. Niin meillä on aika monia tämmöisiä niin kuin linkkejä, joita meidän pitää jollain tavalla sitten myös hallinnoida siinä samalla. Tämä ei ehkä ole ihan vielä niin kuin kiven hakattu tämä toimintamalli, että se on enemmän tämmöistä hyvin kommunikatiivista tällä hetkellä, koska ei olla vielä niin kuin luotu välttämättä niitä pysyviä prosesseja, niin se on vähän niin kuin, että jutellaan sinne, tänne ja tonne, ja mitä te olette tekemässä, ai me ollaan tekemässä tämmöistä, ja että se on hyvin tämmöinen, mitä mä sanoisin vielä niin kuin jäsentymätön siinä mielessä, että olisi joku selkeä toimintamalli, tai niin kuin Iiris kuvasi, että on tämmöinen niin kuin työryhmä, joka tätä hallinnoi. Että ollaan vielä niin kuin muutosvaiheessa siinä mielessä meidän organisaatiossa. Ja tietenkin se, että olette globaali organisaatio, jonka prosesseja noudatetaan ihan kaikessa työssä, niin tämä tekoäly ui sitten niihin prosesseihin sinne mukaan. Juuri niin. Kiitoksia. Seuraavaksi Iiris, ole hyvä. Mä mainitsinkin tuosta meidän siitä ryhmästä, joka vähän niin kuin keräilee näitä tarpeita ja toimii meidän pilotoinnin etujoukkoina. Mutta meillä niin kuin tekoäly sitten just siinä vaiheessa, kun sitten joku järjestelmä päätetään ottaa käyttöön, niin siirtyy tietysti mielessä just sitten pois heidän tontiltaan. Ja se, mikä me havaittiin, miten me sitten, kun esimerkiksi just Legoraan sitouduttiin, näin niin kuin ensimmäisenä esimerkkinä, niin meillä oli firman laajuinen kick-off, joita pidetään puolivuosittain tietyistä teemoista, niin sen teeman aihepiirinä oli tekoäly. Ja käytiin siellä sitten erilaisten niin kuin ryhmien kanssa käyttötapauksia. Hyvin konkreettia mentiin siihen, että mistä te luulette, että tulette ensimmäisenä tätä käyttää, mikä on semmoinen, mitä kohti haluaisitte mennä, ja sitten lähdettiin palastelemaan. Eli annettiin tilaa, aikaa, konkretisoida niitä ajatuksia hyvin niin kuin käytännön tasolle, missä vaiheessa käytän tätä ihan niin kuin arjen rutiinia, päivää, vuorokautta, viikon aika, kautta sitä niin kuin prosessia, työntekoprosessia, että missä vaiheessa minun pitää muistaa ottaa tämä käyttöön. Ja se oli niin kuin ensimmäinen. Mutta se, mikä koettiin myös hyvin tärkeäksi, oli se, että me ensimmäinen kuukausia, mä en nyt suoraan muista kuinka monta kuukautta, niin meillä oli joka perjantai oli tekoälyvartti, joka oli tämmöinen Teams-palaveri, viikoittainen, vapaaehtoinen, mutta hyvin vahvasti suositeltu jokaiselle, niin jossa esiteltiin yksi lisäominaisuus.
Eli se, että ei lähdetty siitä, että esitellään vaikkapa nyt sitten Legore ja odotetaan, että ihmiset saa sen niin kuin kerralla haltuun, vaan todettiin, että joo, se esiteltiin, ihmiset pääsivät harjoittelemaan näin, mutta sen jälkeen joka viikko tuotiin yksi uusi tai niin kuin esiteltiin yksi lisäominaisuus. Näin sitä käytetään. Tällaisessa työssä se kannattaa ottaa. Esiteltiin ihan käyttötapauksen niin kuin, kautta, hyvin konkretian kautta. Jokainen pääsi siinä samalla sitten treenaamaan ja kokeilemaan sitä omalla koneelta, kun kerran Teamsista oli kyse. Ja sitä kautta pyritettiin ujuttamaan se sinne osaksi rutiineja. Eli siinä mielessä tämmöinen niin kuin palasteleminen riittävän pieniksi palasiksi, riittävän konkreettisiksi kokonaisuuksiksi ja nimenomaan se, että ei vaan sellaisella abstraktilla tasolla, vaan miten tämä uppoutuu sun rutiineihin ja sitten toisto. Eli se, että meillä oli se viikoittain ja autettiin sitä kautta sit upottaa sitä siihen arkeen ihan konkretian tasolla. Ja sitten sen jälkeen niin ollaan siirrytty siihen, että se ei ole tämmöinen kalenteroitu, vaan meillä on tämmöinen sitten sisäinen expert-gruppi, joka on jalkautunut, kun mä mainitsin nämä powerhouseit, eli pyritty saamaan osaksi sitä meidän niin kuin hallinnollista organisaatiota niin hyvin lähelle käytännössä sit juristeja kautta niin kuin jokaisen henkilöstöryhmän edustajia eri senioriteeteiltä, ihan niin kuin seniorimmasta lähtien, niin jotka on siinä lähellä, jotka kuulee viikkopalavereissa ja muissa, että minkälaista työtä on ja pystyy sitten antaa vinkkejä tai sitten edistää sitä tekoälyn käyttöä siinä arjessa. Niin nämä on pari sellaista niin kuin konkreettista, mitä me ollaan hyödynnetty, jotta se saadaan oikeasti käyttöön, eikä vaan unohdu sinne niin sanotusti niin kuin teknologian pöytälaatikkoon. Hyvältä kuulostaa. Ja vielä haluaisin ehkä tarttua tuohon, kun mainitsit, että eri-ikäisiä ihmisiä erilaisella senioriteetillä myös sieltä organisaatioista. Aika monen tämmöisen strategisen kehittämisen hankkeessa myös niin kuin kokemus puhuu ja usein silloin roolit lankeaa semmoisille jo kokeneille ihmisille, mutta se me tiedetään myös tekoälystä, että usein ne aikaiset omaksujat voi olla myös niitä, jotka on sen teknologian kanssa natiiveja. Eli onko teillä tämmöisiä esimerkiksi kesätyöläisiä tai juniorirooleissa olevia mukana tässä tekoälytyössä? On. Meillä on ihan siis palkattu oikeustieteen opiskelija, joka on, mä en muista hänen opettotitteliään nyt, vaikka sen ihan vastikään kysyin, mutta jonka työtehtävänä on käytännössä myös edistää tekoälyn käyttöönottoa läpi firman ja auttaa niiden konkreettisten käyttötapausten käyttöönotosta ja niin kuin täsmällisten, siis ihan vaan promptien luomisessa organisaation laajuisesti ja sinänsä niin kuin madaltaa sitä kynnystä siihen käyttöönottoon. Eli sinänsä meillä on lähdetty monessa kohtaa myös siitä, että nimenomaan tällaisten niin kuin digidata-natiivien kautta luodaan sieltä niitä, opitaan heidän avulla, heidän kauttaan, ja sitten kun he oppivat, niin levitetään sitä tietoa läpi organisaation. Et tietenkin tarvitaan sitä niin kuin, senioreista lähtevää sitä, että tämä on tärkeää, mutta nimenomaan on valjastettu se into, osaaminen ja halukkuus, niin sitten sieltä niin kuin nuoremmasta päästä koko organisaation niin kuin iloksi, tueksi, inspiraatioksi. Joo, aika usein asiantuntijatyössä niin kuin kuullaan myös sitä, että tässä on ihan tämän päivittäisen työn kanssakin niin kiire, että kuinka tässä ehditään sitten vielä ottaa tekoäly haltuun ja kaikki muutkin kehittämishankkeet viedä läpi, niin ehkä juuri tämä työnkuvien sieltä ihan alusta asti muokkaaminen niin, että siellä on sitten myös se niin kuin ihan merkittävässä osassa se tekoälyn niin kuin kokeileminen ja kokeilujen edistäminen, niin se on ihan yksi hyvä semmoinen käytännön vinkki myöskin siihen, että saadaan rattaat rullaamaan. Vielä hei, tähän loppuun olisi hieno kuulla teiltä, että mitä hyötyjä tähän mennessä te olette tekoälyn avulla saavuttaneet. Eli kun sitten katsotaan vähän niin kuin tästä hetkestä, toisaalta pysähdytään tähän, että mitä on jo niin kuin semmoisia rasteja ruudussa ja sitten toisaalta minkälaiset on ne seuraavat askeleet. Ja tässä ehkä tämmöisiä hyviä vinkkejä myöskin sitten siihen sen momentumin ylläpitämiseen. Eli ennen kuin vielä kuullaan teidän esimerkkejä, niin asioita, joita tiedetään, että tekoälytyössä kannattaa aina myöskin hyödyntää, jos Paudella laitat sieltä sen seuraavan dian vielä. Eli
mahdollistaa onnistumiset, niin se on semmoinen oikeastaan niin kuin ensimmäinen lähtökohta, että meillä on riittävästi niitä ihmisiä, joilla on dedikoitua aikaa tähän tekemiseen. On tämmöinen oppimisen infra. Minusta toi oli tosi hyvä toi tekoälyvartti perjantaisin sellaisena yhtenä esimerkkinä, että me ei järjestetä mitään massiivista 3 päivän koulutusta ja sitten odotetaan, että kaikki sen jälkeen on niin kuin aivan natiiveja sitten usein työkalujen kanssa, vaan että se on sellaista jatkuvaa ihmettelyä ja sitä niin kuin ympäristöä, missä meillä on kaikilla mahdollisuus oppia. Totta kai, että on tarvittavat työkalut ja lisenssit ja myöskin niitä sitten yhdessä voidaan niin kuin tässä Kalmarin esimerkissä sitten myöskin rakentaa ja kehittää. Se, että meillä on ajatus siitä, että tämä ei ole niin kuin projekti, joka alkaa ja loppuu, vaan tämä on enemmänkin tämmöinen niin kuin jatkuva matka, että sitä prosessia johdetaan ja huolehditaan siitä, että kaikki on niin kuin jollain tavalla siinä matkassa mukana ja myöskin vähän katsotaan, että miten meillä menee säännöllisin väliajoin sovittujen mittareiden avulla. Ja sitten juodaan ne kakkukahvit siinä vaiheessa, kun se agentti ihan aidosti toimii tai että meillä on ensimmäinen sellainen konkreettinen niin kuin tulos jo näkyvillä. Ja tämä, että me aina konsultteina autetaan ja me ollaan mukana niin kuin näiden matkojen sekä käynnistämisessä että kulkemisessa, mutta ne oman talon osaajat on ne, jotka sieltä kannattaa tunnistaa ja heitä myös hyödyntää. Ja ne uteliaat kokeilijat voi olla, että tosiaan ei ole ehkä sitten niitä kaikkien kehityshankkeiden vielä niin kuin liemissä marinoituneita asiantuntijoita, vaan he voi olla niitä uusia tuoreilla silmillä sitä koko organisaatio katselevia työntekijöitä. Ja sitten, että myös fasilitaattoreita tarvitaan, eli sellaisia henkilöitä, jotka myös osaa tuoda nämä ihmiset yli niiden yksikkörajojen yhteen ja osaa kysyä hyviä kysymyksiä ja sillä lailla viedä sitä matkaa eteenpäin. Ja sitten tietysti tärkeää on vielä se, että innostuneesti viestitään siitä tekoälystä, että se ei ole semmoinen, on kuullut sen termin kuin co-pilot-kooma joltakin organisaatiolta, että se ei ole semmoinen, että no siellä ne työkalut on ja koittakaa nyt niitä käyttää, vaan että se menee niiden onnistumisten kautta. Toisaalta ei myöskään väistellä sitä, että kun meillä on vaikeaa, niin uskalletaan ottaa nekin aiheet esille, mutta että osoitetaan se tärkeys myös sillä omalla toiminnalla, niin se vie myöskin pitkälle. Mutta nyt olisi mielenkiintoista kuulla, että mitkä on teidän parhaat hyödyt tähän asti ja sitten toisaalta se, että mikä on jo muuttunut. Iiris, ole hyvä, aloitatko sä vaikka? Mä voin aloittaa. Mä mainitsin siinä ihan alussa tosiaan näitä elementtejä, mitä meillä oli just tää esimerkiksi varmuus, mikä siinä omassa työskentelyssä tulee se, että mistä ne hyödyt saa, niin mikä on se tapa, millä sit tekoälystä saa irti, niin me ollaan havaittu, että siinä on tosi isoa vaihtelua eri organisaatio sekä esimerkiksi just senioriteettiryhmittäin, että sitten eri sen vaan niin kuin mukaan, että esimerkiksi minkälaisen juridiikan parissa tekee. Että meillä ne hyödyt vaikka M&A-puolella siihen, että saadaan saadaan tietyn tyyppistä hallinnollista työtä, joka liittyy vaikka due diligence-prosesseihin, niin koostettua sillä, että pystyy syöttämään niitä tekoälyä, joka luo niistä taulukon. Joo, meidän työssä ne täytyy vielä fakta-checkata. Täytyy varmistaa, että ne, mitä siihen on koostettu, on oikeat, riittävät ja niin kuin, muutoinkin niin kuin laadulle, niin kuin parhaat ja oikeat tulokset. Mutta se ei ole, että ei tarvitse kirjoitella, siirtää, copy-pastea, näpytellä ja muuta, niin säästää ihan hurjasti aikaa. Ja sitten taas toisaalta niin esimerkiksi omassa tiimissä niin on hyvin paljon tilanteita, missä kun esimerkiksi kuluttajarajapinnossa työskennellään, niin saattaa työskennellä vaikkapa 3 kielellä tismalleen samat tekstit. Niin siinä saattaa olla, että vaikkapa jotkut käyttöehdot, niin ne on suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Ja niistä täytyy saada oikeanlaiset käännökset, niin siihen se, että saadaan tunnistettua ne hyödyt ja viettyä eteenpäin, niin vaihtelee tosi paljon. Mutta siinä se, että otetaan tosiaan sitä aikaa, niin on siinä ihan se keskeinen tekijä. Ja esimerkiksi omalla kohdalla, jo se, että mulla on vahva lukihäiriö, niin se, että on se tekoäly siinä tukena lukemassa, niin se on ihan sellainen asia, joka aiemmin niin tukeuduin vahvemmin kollegaan, että voisiko lukea ja varmistaa, että täällä ei hölmöjä kirjoitusvirheitä tai sellaisia kirjoitusvirheitä, joita lukihäiriöisenä mä en pysty sieltä bongaamaan ja välttämättä autokorrekteja niitä sieltä näe. Niin se on tuonut sellaista hyvin selkeää, niin siinä nimenomaan sit se, että miten lähdetään mitoittamaan ja tukemaan
luomaan niitä, niin on kyllä. Siihen ei ole niin quick fixia tai yksittäistä, mutta pakko vaan sen verran niin just vielä kiteyttää, että mä juttelin tästä varmaan pari vuotta niin Legoran toimari Maxin kanssa erässä konfassa vähän pidemmät pätkät siitä, että mikä on heidän laajentumisen suurimmat esteet. Niin hän sanoi, että kaksi juttua, joista yksi on se, että heidän pitää varmistaa, että heillä on riittävän hyvät oikeuslähteet joka maassa, jotta siitä on aidosti hyötyä, jotta se info, mitä heidän Legora pystyy siinä maassa tuottamaan, niin on mahdollisimman eksaktia ja riittävää ja oikein. Ja toisaalta sitten nimenomaan se ihmisten muutosjohtaminen siinä kohtaa ja se, että millä he tukevat asiakkaiden käyttöönottoa. Ja samaa se näkyy meilläkin just sitä, että se hyödyt tulee siitä, että meillä on riittävän vahvasti laitetaan myös sitä meidän omaa aineistoa sisään ja hyödynnetään sitä. Ja toisaalta just se, että varmistetaan, että ihmiset on tosiaan kelkassa ja pysyy siinä. Kiitos Iiris. Mitäs Anna-Leena? No seuraavista askeleista sen verran, että meillä on edelleen nyt näköpiirissä se, että me ollaan mahdollisesti hankkimassa tämmöistä ihan omaa isompaa työkalua, mutta näiden pienempien kokeilujen niin kuin hyöty siinäkin projektissa on ihan merkittävä, että nyt tiedetään huomattavasti paremmin, mitä me tarvitaan ja mikä toimii, tai missä tekoäly toimii hyvin ja missä se ei toimi niin hyvin. Eli pystytään niin kuin painottamaan niitä osa-alueita, joissa niin kuin ne hyödyt on suurimmat. Ja ollaan opittu myös se, että tässä tekoälyn käytössä niin voi säätää sitä tekoälyn määrää se on avannut sitten kans uusia ovia erilaisiin käyttötarkoituksiin, että kun joskus on tärkeintä todellakin vaan vertailu, että älä käytä sitä omaa älyä ja tulkintaa, niin siellä on saatu huomattavia läpimurtoja, sanotaan näin melkein, ja joissakin niin kuin use caseissa niin voin sanoa, että itseltä olisi mennyt aikaa puoli päivää, jos ei jopa kokonainen päivä aineiston läpikäyntiin ja erilaisten taulukoiden, deviaatiotaulukoiden laatimiseen, ja tekoäly on tehnyt sen muutamassa sekunnissa ja ihan loistavaa jälkeä, niin kyllä se niin kuin tukee sitä, että tähän täytyy panostaa ja tähän suuntaan täytyy mennä, koska hyöty on parhaimmissa tapauksissa niin kuin todella suuri ajankäytöllisesti ja myös niin kuin laadullisesti. Että kyllä se varmasti on tullut jäädäkseen meidän organisaatioon, mutta tämän vuoden tavoitteena on tosiaan tätä isompaa työkalua edistää ja sitten myöskin löytää niitä sovelluksia, missä me uskallettaisiin jatkossa ehkä jossain määrin sitten luottaa siihen tekoälyyn, kun tähän mennessä me ollaan niin kuin vähän käytetty sitä tämmöisenä tukena ja sitten kuitenkin aika paljon tehty sitä samaa työtä manuaalisesti, mutta se todellinen hyötyhän tulee siinä vaiheessa, kun sä voit jättää sen manuaalisen läpikäynnin ja luottaa siihen tekoälyn tekemään työhön. Meillä on myös tietysti jonkin verran käytetään myös tiedonhakuun tekoälyä ja näin, mutta se on niin kuin sanotaan työtehokkuuden kannalta niin huomattavasti pienempi sovellus meidän organisaatiossa nyt tällä hetkellä tai meidän arjessa. Joo. Kiitoksia kovasti. Meillä on muutama kysymys täällä, 2 minuuttia aikaa. Otetaan hyvin tiiviisti, jos ehdittäisiin vielä katsomaan. Anna-Leenalle kysymys. Mainitsit tässä RFP-prosessit, jotka on yhteisiä myynnin ja lakiosaston kanssa. Draivaako tai omistaako jompikumpi organisaatio tekoälyn hyödyntämistä tässä kontekstissa vai onko vielä enemmän ad hoc coalition of willing -tyyppistä? Meillä on tällä hetkellä käynnissä yksi tämmöinen projekti, jossa nimenomaan myyntiorganisaatio vetää tämmöistä hanketta ja sitten tämä meidän tekemä työ, joka liittyy samaan, on sitten osa siitä kokonaisuudesta. Mutta omistajuus on tämän laajemman kokonaisuuden osalta niin on ollut myyntipuolella ja kun siihen liittyy sitten lakiosaston lisäksi myös meidän tekninen organisaatio ja talous ja mitä kaikkia muita osatekijöitä, niin se on koettu niin kuin luontevaksi. Mutta tehdään tiivistä yhteistyötä niin, että kaikki toimisi jatkossa niin kuin saumattomasti.
kaikki Joo. kokonaisuudet. Kiitos oikein tiiviistä vastauksesta. Toinen kysymys on vähän laajempi ja meillä on nyt minuutti aikaa jäljellä, niin välttämättä siihen ei ihan tyhjentävää vastausta saada, mutta täällä on myös kysymys siitä, että minkälaista keskustelua teidän organisaatiossa on käyty tietoturvasta tekoälyn käytön yhteydessä. Meillä oli ja lyhyesti vaan meillä on yritetty niin kuin juuri tähän niin nyt sitten panostaa, että ihmiset ymmärtää, että meillä on tämä oma platformi ja sen sisällä käyttö on turvallista, mutta näitä omia kokeiluja niin kuin sen platformin ulkopuolella niin ei saa ainakaan niin kuin tämmöisissä sopimusasioissa missään tapauksessa tehdä, että semmoista varmaan on aikanaan voinut tapahtua, mutta nyt on aika selkeät ohjeet tässä ja meillä on tulossa just uusi tekoälypolicy koko yhtiön, joka lanseerataan tässä ihan piakkoin, niin siellä tämä tulee sitten vielä selvemmin ohjeistettua. Kyllä. Mä voin komppaa siis siinä, että meillä oma sisäinen IT, heidän niin tarvittaessa hankkimien ulkoisten eksperttien kanssa, niin heidän tehtävänä on varmistaa se niin tekninen tietoturvallisuus siis siinä mielessä, että se täyttää muun muassa meidän Suomen asianajajan meillä asettamat niin kuin varsin korkean riman, koska meillä on niin paljon salaista luottamuksellista ja muuta aineistoa. Mutta sitten siihen kylkeen niin tietenkin on tosi tärkeää, että ihminen ei ole heikoin lenkki. Ja sitten ollaan tehty paljon työtä varmistaaksemme, että ihmiset ymmärtää se, että nämä on tosiaan ne työkalut, mitä saa käyttää ja muiden osalta. Kokeiluja voi tietyn rajoin tehdä, mutta se ei saa millään tavalla liittyä niin kuin siihen omaan esimerkiksi just toimeksiantotyöhön, ja jossa sitä aineistoa, luottamuksellista salasta pidettävää aineistoa liikkuu muun muassa. Kiitos oikein tiiviistä vastauksista molemmille. Tähän loppuun voisi ehkä vielä sellaisena pienenä maistipalana mainita, että jos tämä tämmöinen erityisesti tekoälytransformaatiotyö sieltä ihmisten ja organisoitumisen näkökulmasta kiinnostaa lisää, me tuossa ihan tuoreeltaan julkaistiin tämmöinen Building AI Transformation that is Human by Nature -niminen opas, joka jakaa myös ihan näitä meidän käytännön oppeja ja vähän sitä taustatusta siihen, että miten ihmisten johtamisen näkökulmasta tekoälyn muutosta kannattaa hahmotella ja minkälaisiin asioihin ainakin kiinnittää huomioon, ja myös meidän asiakasprojekteista vähän semmoisia muutamia insightteja, niin tästä pääsee sen QR-koodilla katsomaan ja myöskin meidän verkkosivuilta tämä sama opas löytyy sieltä. Tässä vaiheessa oikein lämmin kiitos kaikille mukana olleille ja erityisesti oikein paljon kiitoksia Iiris ja Anna-Leena teidän kokemusten jakamisesta. Te olette jo organisaatioina hyvän matkaa käyneet tekoälymatkaa, mutta niin kuin tiedetään, niin suurin osa siitä polusta on vielä meillä kaikilla kulkematta. Paljon kiitoksia kaikille. Kiitoksia. Kiitos.